heippa hei. Mä oon Jaakko Autio ja halusin esitellä minun työn. Tuolla taustalla soi läheisyysinstallaatio, joka oli alun perin tarkoitus tulla 2 vuotta sitten Porvoon taidehalliin, mutta korona. Ja nyt ollaan Oulussa kehäfestareilla, tämmöset niinku läheisyys- ja kaksikkouteen perustuvalla festarilla. Ja nyt tää työ lopulta päästä ne Oulun keskustaan, Torikatu 12, keskelle Vilinää. Ja on tehnyt tän teoksen yhdessä Nomad Vocalsin kanssa, jota johtaa Paul Phoenix ja mahtava vuorojohtaja, säveltäjä Jussi Mattila. Ja täällä on 20 kaiutinta, joista jokaisesta kuuluu oma ääni, oma lauloja. Mulla on yksi niistä laitettu tähän ihan katutasoon asti, että tuossa se kuuluu tänne. Tämä on vaan yhden päivän ajan tää teos täällä esillä. 2 päivää meni rakentaessa ja kaikkea, tuollaista mandalan tekoa. Hirveä duunia vaiva. Mutta taiteen elämystä on sillain niinku vaikea kategorisoida, että sitä pitäisi saada joku varsinainen niinku hyötysuhde ulos. Muut työt on ollut 1,5 vuotta esillä. Yksi on 1,5 vuotta retretissä, se kivirinki homma. Ja Mikkelissä on ollut 3 kuukautta esillä teos. Niin. Musta on hienoa, että täällä kotikonnuilla tää on sitten vaan päivän. Aikaisemmin oli tänään 3 tanssia tupsahti tänne impromaan. Ja mun sattui just oleen kännykkäholleilla kuvaan sen. Hyvä meininki, hyvä Oulu, hyvä kehäfestari. Toivottavasti ensi vuonna on täällä uudestaan. Tämmöstä kuuluu Jaakko Autiolle.